Terve Laitila. Hitto, kun mä säikään. Tähän on tien, niin kuin olisit aaveen näin. Kristiina ei ole sitten mukana. Jos ajattelit järkyttää sitä paljastuksillas, niin mun täytyy tuottaa sulle pettymys. No siitä mun onkin pitänyt puhua. Mä oon pahallani, että mä menin mölättämään. Mä en tiedä, että se muistimenetys on niin vakava. No oli siitä paljastuksesta jotain hyötyäkin. Viimeinkin Kristiina tajuaa, että sillä on aukkoja muistissa ja hyväksyy ne. No hyvä, että mä en aiheuttanut mitään isompaa vahinkoa. Ootsä täällä shoppailemassa jotain? Rouva vaatekaappi varmaan vaatii päivitystä 90-luvulle. Ennemminkin mä yritän etsiä selitystä sen harhoihin, kun täydentää se vaatekaappia. Sä just sanonut, että se on paranemaan päin. Okei, se mulle kuuluu, mitä sä täällä teet? Mä etsin niistä tuttua. Ja tavallaan se liittyy myös niihin aaveisiin. Ootsä kummitusjahdissa vai? Mä yritän löytää meidän Mia. Ainakin Kristiina Mia. Mä en oikein tiedä, että pitäisikö mun huolestua vai mitä? Mitä luulet? Tähän kuulostaa ihan järjettömältä. Okei, no jos mutsi olisi tässä, se sanoisi jotain, että kummitukset on ihmisiä siinä, missä muutkin. Mutta kun Kristiina näki ihka elävän Mian. No miten se nyt on mahdollista? No sitä mä tässä just yritän selvittää. Mä luulen, että sieltä puuttuu pari muttaria, mutta käy jo koko koneisto hukassa. Kalle ja Sannikin haluaa passittaa äitinsä hoitoon. No varmaan parempi. Ties mitä harhoja se vielä keksii. Mutta entäpä jos se ei ollutkaan kuvitelma? Entä jos täällä liikkuu joku ihan Mian näköinen nainen? On se tietysti mahdollista. Kuulostaa kyllä aika kaukaa haetulta. No kiitos vaan tuesta. No ei se Kristiina sillä parane, että sä jahtaa tällaisen harhoja. Se tarvii ammattiapua. Oi, anteeksi. Oho. Taitaa Laitella miehet olla ajatuksissa. No työasioita, kun sä mietit? Joo, tai siis itse asiassa en omia vaan Larin. Mut ei siitä sen enempää. Se asia on nyt selvitetty. Ainakin mä toivon niin. Kyllähän sitä toivoa voi kaikenlaista. Se vaan on ihan turhaa. Sä se osaat aina löytää oikeat sanat. Anteeks kauan. Olisit sä halunnut puhua jostain? Ei nyt enää ainakaan. Mikäs sulla on? Äitis. Jaa. Mitä tällä kertaa? Mä kävin siellä, missä se näki Mian. Ja? No ei siellä mitään Mian näki. No ei mikään ihme. Mia on kuollut. Mia elää ikuisesti. Täällä. Ja sen takia mä en pysty salaamaan Kristiinalta totuutta enää yhtään. Tää valehtelu on vienyt sitä vaan huonompaan suuntaan. Ja siksi mun on kerrottava sille, että me laitetaan se takas hoitoon. Mutta mä en yhtään tiedä, että miten mä selittäisin sen sille. Miten mä sen kerron tai miten mä sen tilanteen kestän. Mutta jos mä puhun sille. No. Kyllä me yksi äiti kuntoon saadaan. Parempi kai se on, että mäkin oon siellä paikalla. Vaikka sitten siellä taitaa olla kaksi, jotka romahtaa.
Ajattelet vaan, että se on äidin parhaaksi, niin kyllä sä pysyt kasassa. Miten sä sait muuten järjestettyä sen mielisairaalapaikan? Sinnehän piti olla jono. Mä selitin niille tilanteen ja siellä ymmärrettiin, miten vakavasti sairas äiti on. Joko sä oot kertonut Sannille tästä? Ei vielä. Mä ajattelin, että puhutaan sille sitten, kun ollaan ensin puhuttu äidin kanssa. No Sanni on ihan rikki. Eikä se muuta tahtos kuin, että Kristiina muistaisi oman tyttärensä. Niin, sen elävän. Rohkeasti vaan. Mitä nopeammin me saadaan äiti hoitoon, sitä nopeammin se pääsee harhoistaan. Lähtenyt jonnekin huitelemaan. Äiti, ootko täällä? Tulkaa tekin auttamaan pöydän kattamisessa. Kahvi on kohta tippunut. Jos me juodaan ne kahvit vähän myöhemmin, kun mulla ja Kallella olisi vähän puhuttavaa. No, onko se nyt niin tärkeä, ettei edes kahvia ehditä juomaan? Mulla olisi teille yllätys. Mikä? No Mia tietenkin.